Mikä sai sun lähteä mukaan tällaiseen tapahtumaan, voimistelun tapahtumaan? No siis tietenkin mä oon urheilua tuon ja itse pienestä asti urheilun myöskin. Ja myös ihan aloittaa täältä kesän nuorten urheilijoiden kanssa ja kannustaa niitä ja tukea niitä valitsevissa urheilussa. Niin tärkein kysymys on aina, onko sulla voimistelun taustaa? Mä oon itse asiassa ollut joskin niinku tyylisesti jumppasirkuksessa ollut ihan ala-asteella, jossa niinku aloitettiin tällä ja tehtiin kuperkeikkoja ja taas ja kärrynpyörät. Siitä mulla alkoi niinku tämmönen, ja siitä mä siirryin sitten lentopalloon. Eli sulla on voimistelua tausta? Kyllä, kyllä. Joo, se koulu kutosluokalla, kolmosluokalla se koulu. Tai kakkosluokalla, millä oli. No niin, irtoaks kärrynpyörät ja... Kyllä vielä lähtee. Ei muuta kuin erittäin ihanaa kesää ja muistakaa venytellä. Ja urheilu.